Jaahas. Se olisi Driftmasters Suomi. Paikan päälle ei nyt päästy, mutta järjestellään vähän tämmöisiä pienimuotoisia kekkerejä. Ei tänään nyt vielä, lauantaina, niin tänään vielä mitään erikoisempaa. Pari possun piivit tuossa grillailisi ja lajittelut pikaiseen kattelis pois tiehensä. Ja sitten huomen isomman ryhmällä sitten varsinainen kisastudio. Teköhän tää tästä ihan homma suttaa. Ja Ville painaa saatana. Nyt Ville näytä niin. Maistuu, maistuu. As Kärkkönen now comes down the hill, and you can see the compression there, the suspension what I was just talking about. He goes right there, but he gets the job done. Niinpä syvältä. Hyvä Ville. Sieltä. Hörkölö. That is a very difficult thing to do, but pulls it off with grace. And yeah, it's just a very dynamic track. You don't realize it until you really start. Sieltä nyt pisteet. No, it's not going to be an easy track for drivers to set up, but look at how calm. Villen haatti. The hands off the wheel too. I mean, you gotta let it slide through, but to go, you know, hands he's wide. A full let go guy. I know, full let go. Yeah. Look at that nice entry into the outside zone as he puts foot to floor. Flirts with danger. Look how close he gets to that wall. I mean, you have to, especially if you want to qualify here. We've got, you know, what we end up running out with 46 rounds. Ja sieltä, hyvä Ville. 83 puolella. Mahtavaa. Meillä ei juuri ressata, vaikka olisi vähän pientä meteliikin. Ei vaan naposta. Tätä olisi usiperse. Saa tulla hakemaan toisessa kanssa. Kisapäivän aamiainen. Kimmeni, tää vahtaa nyt tuolla. Tää on jokin vähän jogurtti. Vähän pekonia. Sen takia hän saattaa tuossa ehkä vahdatakin. Odotatko se pekonia? Joo. Arvatahan se piti hakemaan. Joutuu jengiin taas, että ne pääsevät kisastudioon. Perkula. Ei auta. Ajamista vain. Saas nähdä, onko Tuomas pihalle valmiina. Pitäisi olla, mutta epäilen. Ei ole se kerta. Ei oo miestä näkyvillä. Kato, siinä on jo tommonen satana vanha Nissan, ja hän on tommosen hankkeen. Pitäis vähän kiillottaa ajovalaa. Juu, yllättäen ei näkynyt miestä, saatana. Tää perutellaan tonne noin nyt tästä toi mennä. Katsotaan, jos se sieltä löytyisi jostain. Ei oo eka kerta, kun vähän Tuomasta odotellaan, mutta semmoista se sitten on. Tää on tätä jatkuvaa soutamista ja huopaamista tämän porukan kanssa. Sehän löytys, saatana. Hän löysi myös takaluukun. Miten meillä Tuomas menee? Menee ihan hyvin. Hienosti menee vai? Hyvä. Miten sä yllätyit siitä, että Matiasta saa odottaa? No jos on herännyt tunti sitten, niin en mä yllättynyt. Sitä saattaa olla. Tää on tätä taas. Niin odotettiin ensin Tunspeen saatana, nyt odotetaan Matiasta. Kyllä se varmaan tulee. Otti käijä 10 messi. Kyllä. Millainen fiilis? Hauska päivä, oikein hyvä. Pojat menee etsimään. Tää otetaan lohea sinistä. Ei tommonen maistuu. Onko se hyvä? Siinä on tosi vähän prosentteja. Saa juoda. No, on allukka mies. Ei yllättänyt, että Matias, vanha karhunkaataja. Tietysti vanha viihdyttäjä mies. Nonni. Drifting-tiimi on kokoontunut. No, vähän tämmönen niinku nestemäinen tää meidän eväs. Toistaiseksi. Maistuu. Ja sit tietysti yes. Kyllä se tässä lähtee. Kuka mahtaa tulla toiseksi?
En tiedä. Kyllä Lauri ainakin pelaa. Yhtään ei. Mikä paita sun? Hainohe. Toivotaan, kova! Let's go! On vaikea. Ja sieltä, come on! Hei! Oli se vika mutka. Hyvä Lauri! Come on vesillä Mikko! Mitä 3-2 ajettu? Mitä me nyt tehdään sitten? Mitä Juhani sanot? 3-2 ajettu, mitäs sitten? Ruoka. Tänään täällä on pippuripihvi. Ai saatana. Tulee soos. Tulee Juhani erikoinen pippurikastike. Ai saatana. Käsimatka. Kun tarvitsisi jonkun saatana tyyppinen salaatti tehdä vai? Siellä on oikein mies. Sä oot ennenkin tehnyt, on ollut hyvä. Opii muotteja. Ei se ole kun... Tekee vaan. Aletaan tekee. Mennään Kimmeli katsomaan mitä täällä tapahtuu. Jaha. Täällä on rouva tohumassa. Todellakin. Täällä on vihlissä. Ai saatana, hyvä näköistä pihviä tulee. Mitä luulet, tulee hyvää? Toivottavasti. No tuleekin. Kyllä ne varmaan syötyy siinä. No kyllä me varmaan ne syödään ihan. On hyvä. Kohta seuraavaa tulemaan. Me varmaan viihdytään tätä. On maistuvainen. Ei saa. Muistakaa, että liha pitää upottaa soosiin. Muuten se ei oo mitään. No, joku musiikkivideo. Ei tää oo muuten edes video. Musiikki. Miten pojat, otetaan uusiksi? Te olitte oho, menit zoomin väärällä. Te olitte allergisia omenamehulla. Joo, tässä minttu ja omenamehua. No mä maistan mutta mulla on siis minttu ja herku. Ja maistuvainen. Mulla on tää pippurikastike tässä Joo, Jantteri painaa lopun pippurikastikkeessa nammarit on suoraan kauan kanssa. Mut miksei painaisi, jos se maistuu saatana? Kimmeni. Ei niillä oo enää pihviä. On häiriintynyt. On häiriintynyt. Nyt kyllä tämä varmaan mä luulen, että maistuu. Kyllä tää päähän menee, ei siinä ole. Joo, kyllä tää päähän menee. No miksei menis? Ei muuta kuin siitä kun Jantteri saa salaatit, ei kun anteeksi kastikkeet syöty, niin eiköhän me sit otetaan kaffe sen jälkeen tuolla. Tulon puoleen päälle. Kaffepullo. On mekin menetetty jälkiruuat. Ollaanko? Aina pitää pienet tietysti ottaa. Kaffe tietysti tuo maistuu kans kylkeen. Ja Olli Halonen painaa. Pöytää kuulemma kuin kapakas, mutta otetaan pienet peilistit. Kyllä mä pienet aina vaan. Aina maistuu. Maistuu. Kohta mennään taas. Welcome to Alaharma. On märkänä taas, saatana. Miten tää sikari maistuu? Hyvä tää. Sitten kun ottaa henkeä. Ja sit vetää siihen päälle lohesi niistä, saatana. Niin se maistuu aina. On ihan hyvä tuote. On tuota. Kimmeni komentaa täällä taas kohta. Noin. Ai se Hän komentele. koittaa levätä. Saatana kauhean metelinä. Huutaa ja mölyä. Aivan. Haino hei. On keli. Tai siis se keskikohta. On raskasta. Sitten se siihen viimeisen kurvien ennen kuin tullaan siihen, niin se nousee. Niin sen ei pohjaa. On tosi raskasta. On! Tää on ihan hirveen raskasta. Tässä meni muuten kupaa. Se on hyvä. Mut Suomi ja ja Suomen no niin, joo. Juu. Se pääsi sinne boksiin, mutta Kumpi menee? Kyllä tää Lauri on. Lööri. Lauri. Ainahan. Oliko Jorgin hyvä? Oli. Two guys that are drifting in front of all their hometown fans. What must the feeling be? It's unimaginable. I can't. Yeah. I have no idea. I've never been in their position. I never will be. And for me, it's On jännittynyt tunnelma täällä kisakatsomassa. anytime soon. I'm happy to be up here and
for these drivers, that's incredible. Look at them, still talking about drifting. Tulee pitkä piuhapakka. Kamaa Perkele, kun ei ne saa päättää. Joutuu painamaan pidemmän välipiuhan. No tää on tämmönen pitkä välipiuha nyt. Joko ne Adleri... Siellä on Jorkia Heinonen painaa tuomarit miettii, että kumpi laiteita on. Ne tarkastelee nyt 10 kertaa. Ja kattoo ne sen hitaan kohdan suoristuspäin. Ei suoristu. Orjan menee siihen. Noniin, ja kumpi menee? Kyllä se Laurin pitäisi olla. Tee. Okei. No, maistuu. Painetaan kerran vielä pojat. Ensimmäinen. Se oli tämä Suomalaisia vähän viidettä. Hän lähtee tupakille. Nyt. Mitä sanoo rouva? Erinomainen suoritus Laurilta. No mä sanoin, että Lauri menee tästä. Saas nähdä. Jännittää joutuu taas saatana, mutta kyllä Laurilta oli kauhean hyvä toi liidi ja Seissi tuli kans kivasti. Saas nähdä saatana. Vittu nää on vetänyt muuten tätä omenaista mehua saatana aikaa kauan. Yli tunnin vai? An eternity later. One eternity later. Älkää kattoko mun sykeet, mä olen ihan terve kaveri. Niin kuin me kaikki. Mut siis sehän on vaan Laurintakin korkeasti. Joo, siis ihan jännittää. Elämänsä kunnossa. On saatana Kyllä kyllä. tuo kaveri vielä 40 vuotta elää. No jos ei nyt mitään pahempaa tuu, niin kyllä mä uskoisin. Niin, mut se sentään lyö. Niin, se riittää. Pääasia. Koot mennään. Pojat on saatana siellä taas. Eihän nyt voi tulla enää olla. Ei oo OMTtä. Se on one more time. On one more time. Ja sieltä oikealle menee. Lauri! Heinonen! Lauri Heinonen! Lauri Heinonen! Lauri Heinonen! Olipa suttainen veto Laurilla ja Kubal. Jälkimmäinen. Siis Kamala paska. Mikä miettii? kaveri suoristaa edes, niin mitä siinä voi tehdä? Ei siinä voi saatana vittu tää. Mikä sun miettii? Meidän arvioinnit on mennyt aivan vihkoon. Se johtuu se on arvioinnista saatana. Miten Janne? Hyvin meni. Miten menee? Töttärä. Puhu tohon. Ei sitä syödään pidä. Tää on mikrofoni. Tara. Kyllä tää menee. Pakko tää mennä Lauri. Tää pieni pausi mua vittu hengästyttää. Sieltä Laurille. Jee! Hei, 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 hei! Saas nähdä, kuin tässä käy. Joku 103. No ihan terve mies saatana. Miten poja? 106? 106, joo. Miten siellä? Tää on käytännössä kuollut, tää on kalaa. Tää on kuollut varmaan jo 8 kuukautta. Jantterilla ei ollenkaan. Jantteri ei hengitä. Vähän on sitä mieltä, että Lauri ehkä ei tuu tästä. Ehkä. Joo, mut Ei koska tullut. tuli hyvin. Korpu tuli kyllä, perästä tuli ihan hienosti. Tää on taas tosi vaikea sanoa, tää oli kotisohvalkin. Tietysti jos istuisi tuomarien palloilla, niin Korpuliski olisi jo hylätty. Tämän takia me ei olekaan tuomarin penkin. Me ollaan täällä nauttimassa Niin. hyvä porukassa ja muuta. Everesti Juhan August Sandels, kun koulutti aina miehen ajattelemaan ja niin poispäin. Ei muuta kuin otetaan mennä. Kyllä mä lähden ihan tällä karhulinjalla. Komissaario Karhula. Miten noi teidän drinkit, onko aivan paskaa? No maistuu. No niin, mä ajattelin. Taas kotisohva tuomarit täällä. Tuomas. Lauri. Lauri. OMT. Ei oo muuten suomalainen toi. Ei ole! Ja vasemmalle. Ja vasemmalle. Ja Lauri! Hei! Taas muuten jatkoa. Ja Lauri. Ja podiumille. Ei. Niin, mikä se oli? Kiitos oli väärässä. Taas. Mitä Juha, niin mitäs kaikkea me ollaan koettu tällä meidän koiraulkotuslenkillä? Intialainen musiikkivideon kuvaus.
Kiven päällä oleva slaavikyykky. Se saattoi olla kyllä jostain Lähi-idästä jostain. Slaavikyykky paino tuohon. Ja oli kiven päällä. Itse pystyi se tasaisella. Hei, sattuu anna. Ja Kimmeni kävi päälle pienet paskat siihen, missä ne lepäilee yleensä noin. No, nää sama porukka. Ja sitten, huumeen ei ole nähty tänään, mutta... Kyllä tämä ihan reissu on ollut. Jos me tullaan huomenna uudestaan, niin saatiin nähdä se huumeiden myynti. Niitä nyt sattuu. Mä kyllä veikkaan, että jos tänäänkin myöhemmin... Tänään myöhemminkin tulee, niin varmaan tää näkee kaiken näköistä operaatio. Saattaa nähdä. Ei vittu. No, Kimmeni komensi tuolta jonnin pois. Ei mitään, me mennään katsomaan, kun Helena on painanut pikku valkotsipaleleivet tulemaan. Joo, ja kun tulee makkarakin. Ai saatana, maistuu. Palaamme. Suorastaan meinas unohtuu kuvata, että on valkosilveet. Miten pojat maistuu? On aivan viimeisen maista. Kimmenikin vois pikkasen maistaa, mutta ei Kimmeni nyt saa. Kimmeni sä tykkää valkosipulista. Niin hyvä, ettei sanotukset Nyt tykkää valkosipulista. Kyllä semmonen saatana sirkus on vittu. Meillä on koko vitu pellekerho täällä. No ketä muitakaan? Kato, laittaa sirkustemppu kohta. Lähtenkää myöhemmille, mietin elämää ja nauran sille. Yhdet vielä. Käskeitä on aatanemme kouleville. Yhdet vielä. Ja ne. Tehdään mä pienet välinäppärit tässä kohtaa. Näettekö? Kaikki? Ja jengi viihtyy. Kumma sä laitamme paksut vai vähemmän paksut? No kyllä me hyvä suhteella mennään. Ai niin, mennään vaimon mukaan. Niin. Eli tämmönen niin op. Joo niin. Ja seuraavaksi meillä on luvassa sitten mestaripalvin, grillimakkarat tietenkin. Ei sanaa. Kyllä me viihdytään. Videoveto by Piuhaaja. Ihan me viihdytään. Niin sanottiin, että alkaa rillaamaan, niin viedään pojalla makkarat tuonne noin. Sä tämmösiä makkaroita tarvii. Makkari. Makkari. On meillä ollut pihteissä. No siinä on kiinnostuskiikarit. Valikkomies on pikkasen innoissaan toinen tyyppi tuonne niin ilman pihteen ja alta. En mä voi louta sen niin kauan. Mitä sä oot Kimpsu mieltä tästä meidän illasta? Viihdyksen. Ja viihtyyhän se. Ja makkarat menee. Piuhaaja tulee. No vetoja. Tulee näyttävää. Ai perkele. Mikä muu ei kuulemma vahvista paitsi seura. Menen seuralehteen tuun, niin miten me muutetaan vahvistuu tää oma nakkia Suomessa. Miten Matte menee? Mitä vittu No, miksei? Aina pitää pienen kyrsät saatana saada tää iltaan. JVG uutta biisiä. Antaa soittele. Ja Kimmeni, onko se sitä mieltä, että sulla on makkara kanssa? Ja yhtään saatana. Portti on auki. On myös siis mennään. Kiitos, me poistumme. Oli hyvä ilta. Syittiä lähdin. Kiitos! Aina kun ruoka loppuu, niin pojat poistuu. Pitää lähteä kotiin syömään. se on lähdetään grillin kautta. Kyllä. Kohta piu. Mahdollisesti, ehkä ei. Kohta piu. Hei, kiitos! Juhani pyysi painamaan pienen lopetuspiuhan, kun kotia pääsee. Kotia päästy, oli helvetin hauskat kisakatsomot ja eväät ja oli saatana viimeisempää ruuat. Äsken tultiin taksin kanssa tosiaan kotiin ja niin, kyllä mä saan omalta osaltani oikein loistavaa, että katsotte tämän videon. Muistakaa tilata, tykätä ehdottomasti ja niin kuin
Porilainen sanoo, niin pysykää laitettuna. Kiitos, nähdään.